Huomenta päivää. Nyt ollaan täällä Katalonian aukiolla, eli Plaza de Catalunya. Eikä se mitkä aamu, kello on jo yksi päivällä ja aamupäivällä ei tullut tehtyä oikein mitään muuta kuin editoitua YouTube-videoa ja köllöteltyä punkassa. Ei ole vielä kerran mitään syökkää, eli ihan ekana olisi joku lounaspaikan etsiminen ja sitten voisi olla päivän agendana vaikka semmonen, tuolla vähän semmonen niin kuin uimastadioni, niin jos kävis siellä katsomassa, että pääsisikö siellä uimaan. Tekisi aika hyvää nimittäin joku semmonen pikku uimajuttu, mutta nyt ihan ekanakin lähdetään etsimään lounasta. Voi olla, että poikitaan tuossa semmoisessa kauppahallissa. Ja saa nähdä, olisiko siellä sitten mitään lounasta, vähän epäilen, mutta lähdetään katselemaan. Jätkä koitti tuossa skeitata ja oli aika turhautunut, kun ihmiset ei väistänyt, mutta en tiedä. Ehkä pitää vaihtaa skeittauspaikkaa. Jamali. No niin, nyt tultiin tänne kauppahallille. Ja yllättäen täällä on ihan saakelisti porukkaa. Katsotaan löytyisikö täältä mitään. Pakko oli ostaa testiin tämmönen juustoja ja iberikokinkkua, niin 5 € tämmönen pikku snacks. No ne kinkut ja juustot oli kyllä hyviä ja ne meni aika lailla äkkiä ja kituusti. 5/5. Oishan täällä monenlaista syömistä ja juomista, mutta aika ahasta on ja no en tiedä, katsotaan. Katsotaan jos vielä jonkun erikuntoista ottaisi. Tällä kertaa lounaspaikassa valikoituu Mäkisen leipomo. No niin, tuli käyttöä syömässä Mäkisen leipomossa tuttu ja turvallinen tuplajuustoateria 4,70. Ja nyt otan bussin ja lähden etsimään sitä uimastadionia. Katsotaan, jos semmonen sattuisi löytymään. No niin, tuli tultua bussilla tänne vuoreen huipulle. Täällä on tämmönen uimastadion. Tämä on niinku jotain olympiapuistoa, Barcelonan olympia-ajoilta. Ja tossa oli äsken, kuvasinkin vähän siinä bussin ikkunasta, niin se paikka, missä Baarassa on pelannut evakossa, niin nyt olivat purkamassa paikkoja sieltä stadionilta, kun taitavat päästä sinne Camp Noulle pelaamaan. Lähdetään katsoa, että josko tonne pääsis uimaan tai jotakin. Näyttää kyllä vahvasti siltä, että tuo uimapaikka on kiinni, kun ei sillä ole ketään, mutta hieno terassi tässä ainakin on. Ei tämä nyt turha reissu ollut silleen. Joo, sitten vois lähteä käymään hostellilla kertaa. Ei tuonne päässyt uimaan. Lähdetään ainakin kävele alkuun ja katsotaan millä sitä sitten loppumatta. Tästä on kumminkin semmonen 7 kilsaa hostellille.
Nämä tosissaan jotain 92 olympialaisten urheilupaikkoja, niin on ne nämäkin aika rappiolla jo. Sääli sinänsä. Hienoja juttuja, mutta antaa vaan rapistua. Tänään ei ihan hirveetä ostunut aikaiseksi. Ei jaksanutkaan. Kävin siellä Olympiapuiston uimastadionin näköalapaikalla ja sitten tuli tähän hostellille ja pesin pyykkiä tässä. Nyt pitäisi olla no just valmistu, aika hyvä ajoitus, niin pitäisi olla kuivat pyykit siellä. Katsotaan. Sen verran hikiana välillä niin joutuu vähän paitaa aina vaihtelemaan, mutta hyvä, että onnistuu. 10 maksaa noin peluhomma. Siellähän ne on kuivat ja puhtaat pyykit. Hyvä homma. No niin, ilta alkaa tulemaan tänne Barcelonaankin, niin ajattelin lähteä käymään tästä tuolla Bunkers del Carmelilla. Joskus muutama vuosi on käynyt siellä ja on kyllä hieno paikka ja ajattelin nyt käydä näin illalla. Bussille joutuu seuraavan pätkän menemään tuosta. Aika lailla ylös joutuu kapuamaan kyllä. Ja kevyt 27,3 lämmintä. Täältä on pieni kapuaminen vielä bussilla. Pääsin vähän lähemmäs, mutta riittää tässä vielä portaita. Hyvät näkymät. No, sehän oli tehokas. Se menikin kiinni nyt. Siellä tuli poliisit pahallemaan pilli, että menee kiinni. Selvä. Onneksi pääsin just ylös asti. Joo, tosissaan just kun pääsin ylös asti, niin tuli, että nyt menee paikka kiinni. Nyt kun vähän puhtaa teepaijankin. Mennään vähän heikiä tulla tämmöisellä 100 kiloselle, kun täällä ravaa näitä mäkiä ylös. No ei mitään. Lähdetään sitten alas. Jospa se tulisi kylmä sitten, kun lähtee alas. Vähän kyllä äppäin. Mutta kokeillaan. Hienot ne maisemat tästä matkaltakin. Mutta on kyllä. Se voi olla ihmeelle näin. No, lähdetään sitten katsomaan mestareiden liigaa. No niin. Tuli siltä bunkkerilta oikein, kun se meni kiinni ja ajattelin, että käyn tuossa ostelilla vaihtamassa paijan, kun tuli vähän kuuma. Niin ajattelin, että otan tuosta pizzan ja oluen, mikä maksaa 10. Niin arvoin kyllä Latelta saa niin kuin huonoja arvosteluita pizzoille, koska jokainen pizza on tavallaan hyvä. Ja nyt on kyllä pakko sanoa, että oli kyllä, söin kyllä lähes kokonaan pepperoni pizza, mutta oli kyllä ihan karma. Ei maistunut millekään. Ihan. Mutta kyllä nälkä lähti ja. Mutta en oo koskaan kyllä noin huonoa pizzaa maistunut. 0/5. Harvoin tulee latte-arvostelusta pizzalle 0/5, mutta nyt tuli, että ei maha mitään. Eihän tämä mikään Italia ole, mutta tai ainakin se luulisi, että kyllä kaikilla pizza tehdään, tai vaikka paistaa niinku pakastepizza. Suomen kaikki pakastepizzat oli parempi. Mäkin olin joku pakasteista varmasti otettu. Mutta Suomen kaikki pakastepizzat kyllä peittoi tämä. Kaikki ne ekstrat ja muutkin Rainbow. Tämä oli sille, että ei jatko.
No niin, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt käyn kattoo vielä Mestareiden liigaa toisen jakson tossa ja sitten painun yöpuulle. Huomenna lähtö Madridiin ja eiköhän sitä myöden tää jakso nyt tässä. Tästä tuli ehkä vähän lyhkisempi, mutta koitetaan huomenna, siirrytään tuonne Espanjan pääkaupunkiin, niin tehdään vähän pitempiä, vähän ehkä monipuolisempi jakso. En lupaa, mutta katsotaan. Jos tykkäsit, niin tilaa kanava ja siitä rataa. Palataan.